Minä olen Ahtisen Ville, tunnettu myös artistinimellä Kelepo Ville. Toimin M-Teknologilla tosiaan myynnin ja markkinoinnin parissa ja hoidan ulkoista viestintää muun muassa tämän podcastin muodossa. Ja tänään meillä on vieraana meidän tärkeän yhteistyökumppanin BadRapin edustaja, joka heidän yhtiö siis varmistaa, että meidän Visemaster-järjestelmä on asiakkaille turvallinen käyttää. Tsekkasin myös 50. webinaarin, jossa mies oli mukana ja osoitti siellä, että hän osaa puhua tietoturva-asioista ja kyberturvallisuudesta kansankielellä, jotta me maalikotkin pysymme mukana. Eli tervetuloa Jani Kenttälä. No kiitoksia oikein paljon, mukava olla täällä. Kerro ensinnä hieman itsestäsi. Vähän puhuttiin mikin ulkopuolella jo tässä, mutta mikä on sun tausta koulutuksen ja työhistorian osalta ennen BadRapille siirtymistä? Yliopistosta on valmistunut, mutta tähän ammattiin niin koulutus on kyllä aika paljon myös itse kouluttautumista, että sieltä ala-asteelta Kuusnepalla niin harjoittelin eka kertaa ohjelmointia. Lukioaikana niin kuultiin tämmöisestä asiasta kuin internet, että tämmöinen olisi mahdollisuus saada ja alettiin virittelemään sitä sitten niin lukiolle niin verkkoyhteyksiä ja siitä sitten kun verkkoon päästiin, niin ei sitä pitkään mennyt, kun alkoi tietoturvajutut sitten kiinnostamaan, että siellä niin kuin itse opiskeluna tuli aika paljon, mutta sitten yliopistolla mulla kävi hirveän hyvä mäihä. Siellä oli tämmöinen tietoturvallisen ohjelmoinnin tutkimusryhmä, johon mä pääsin sitten aika nopeasti töihin, siellä tuli sitten semmoinen kova ja siisti koulu, missä niin kuin olen oppinut ehkä eniten, mitä mun koko uran aikana olen joistakin asioista oppinut. No kerro sitten toimenkuvastasi BadRapilla, eli mitä teet ja mitä vastuualueita, kuinka alusta alkaen olet ollut mukana? No ihan alusta alkaen, eli mä oon yksi perustajista ja sitten mun vastuualue on asiakkaat. On lainattu Amerikasta titteliä Customer Success, eli mun homma on varmistaa, että asiakkailla menisi mahdollisimman hyvin. Ja se sitten sisältää tosi laajasti, että niin kuin se kaikki lähtee jo ihan siitä myynnistä liikenteeseen, mutta sitten myös toimituksiin ja näin päin pois. Ja mä tykkään siitä termistä, koska kun me on perustettu yrityksiä, niin me on aina haluttu, että niin kuin niillä yrityksillä olisi jotakin vaikutusta. Ja kun tietoturvatutkijan taustalla tulee, niin silloin on aina jäänyt pesimään se ajatus, että niin kuin näillä töillä, mitä me tehdään, niin se olisi hirveän mukava, jos tällä olisi jotakin väliä. Niin siitä on tullut sitten semmoinen ajatus, että meidän täytyy, me otetaan vastuuta siitä, että se asiakas saa niitä asioita kuntoon, jolloin sillä me saadaan sitä impaktia. Jos me olisi perustettu semmoinen yritys, joka keskittyisi siihen, että tehdään vaikka tietoturvatarkastus, tehdään se tälleen rutiinilla, otetaan tuosta palkkio käteen, kiitoksia ja perävalot vilkkuu, niin mulla on semmoinen tunne, että siitä ei sitä impaktia niin vahvasti saisi. Mutta otetaan se tämmöisellä customer success lähestymistavalla, että jos esimerkiksi tehdään tietoturvatarkastus, sieltä tulee havaintoja, niin oikeastaan se toiminta ei lopu siihen, vaan se, siitä alkaa toinen vaihe vasta siinä toiminnassa, että miten nämä saisi korjattua ja näin päin pois. Tämä on se mun rooli, että mä yritän katsoa mahdollisimman pitkälle, että asiakkaalle tulee tietoturvan mielessä onnistumisia. Kyllä. Eli tulkitsenko oikein, että teidän liikeidea ei ole se, että on se teflonin pakattu valmis tuote, mikä tökätään joka asiakkaalle ja sitten ne perävalot vilkkuu, vaan se on sitten konsultaatiota ja viestintää ja pyritään palvelemaan sitä asiakasta läpi asiakassuhteen. Joo, kyllä. Mutta tuossa onkin semmoinen haaste, että jos sä perustat puhtaasti konsultatiivisen yrityksen, niin sitä on hankala saada skaalautumaan, koska niitä ihmisiä ei ole tarpeeksi auttamaan sitten. Että siinä tulee semmoinen lasikatto vastaan, että kuinka monta pystyt auttamaan. Semmoinen puhas tuotefirma olisi siisti taas siinä mielessä, että sä pystyt tosi isossa skaalassa auttamaan organisaatioita. Me on etitty tähän väliin semmoinen lähestymistapa, että joka pyrkii poimimaan parasta kummastakin, että me tehdään tämmöisiä kyberturvallisuuden pelikirjoja asiakkaiden kanssa. Eli ne pelikirjat, niin ne on semmoisia tuotteistettuja askeleita, että miten joku asia laitetaan kuntoon. Niin siinä on se tavoite se, että se ei ole täysin räätälöityä, jotta se homma skaalautus. Ja sitten toisaalta siinä olisi niitä tuoteelementtejä, että niitä pystyy tekemään johonkin järkevään hintaan ja pystyy auttamaan monia.
Mitä kaikkea BadRap sitten tekee? Jos tätä tekemistä tiivistäisi 3 osa-alueeseen, niin meillä on se BadRap.io-alusta, se automatisoi kyberturvallisuutta, niin tehdään tämmöistä niin kuin jatkuvaa valvontaa. Eli otetaan nyt esimerkiksi tämä Vastaamon tapaus, mikä oli taannoin. Siinähän oli iso ongelma se, että siellä oli avoin tietokanta, näkyi internettiin ja oletussalasanat ja näin päin pois. Niin olisi hyvä, jos jokainen organisaatio valvos, että eihän meillä vaan ole jotakin semmoista näy internettiin, mikä pitäisi näkyä. Niin sitten automatisoidaan tämmöistä seurantaa. Eli sillä 1/3 on sitä, että automatisoitua seurantaa tämmöisille tärkeille asioille niin kuin tämä. Sitten 2/3 on erilaisia koulutuksia. Tämä on mulle hankala sanoa, että lempiaihe, kun kaikki on niin mielenkiintoisia aihealueita, mutta niin kuin mä saan ehkä eniten kiksejä niin kuin sitä koulutuspuolesta, koska siinä pääsee sitten toimimaan myös ei pelkästään niiden yritysten tietoturvasta kiinnostuneiden ihmisten kanssa, vaan ihan siellä niin kuin kaikkien työntekijöiden, toimistotyöntekijöiden, tehdastyöntekijöiden ja näin päin pois. Niin ihmisten kouluttaminen on yksi osa-alue. Ja sitten 3. osa-alue on semmoista, missä niin kuin mennään aika lailla konsultatiivisesti, että tehdään vaikka kyberturvallisuuspolitiikkoja yritykselle tai tehdään tietoturvatarkastuksia tai näin päin pois. Että niin kuin näihin 3 mä tiivistäisin ja sitten päätarkoitus on, kun asiakkaalla nykyään kaiken maailman vaatimuksia on tämmöisiä akronyymejä kuin ISO 27K esimerkiksi, mikä käytännössä tarkoittaa isoa nippua erilaisia vaatimuksia, että tällä lailla me nyt toimitaan oikein. Ja sitten on tämmöinen, kun NIS2 on tulossa, sieltä tulee vaatimuksia yrityksille niin kuin laajenevassa määrin. Jos olet kriittinen yritys, niin sitten sun täytyy niitä seurata ja näin päin pois. Niin jotta ne hommat saataisiin helposti hoidettua kuntoon, niin tämä on se meidän tavoite. Yritykset on siis asiakaskuntaa teillä, että kuluttajapuoleen ei liity millään lailla. No hieman liittyy, eli meillä on siitä BadRap.io-palvelusta, niin siellä on semmoinen kuluttajille tarkoitettu osio, että siellä niin kuin pystyt rekisteröitymään sinne palveluun. Menet BadRap.iohon, luot itsellesi tunnuksen, niin sitten sä pystyt tarkastamaan vaikka, että onko sun tietoja varastettu jostakin. Niin kuin, eli kun me kirjauduttaa eri paikkoihin internetissä, niin me annetaan siellä tietoja palveluille ja joskus sitten niin varkaat käy varastamassa niitä meidän tietoja niistä palveluista. Sitten hyvikset huomaa, että näitä on pöllitty ja sitten niin pyrkii niistä ilmoittelemaan, niin meidän palvelun kautta saa tämmöisiä varoituksia. Ja pystyy vaikka kotona niin se oman kotiverkko-osoitteen tarkastamaan, että onko tästä joku raportoinut, että täältä olisi haittaohjelmia liikennöinyt internetin suuntaan tai löytänyt haavoja, että niin kuin kuluttajillekin sieltä löytyy oma osio. Okei, mutta rahat tulee sitten yritysasiakkaista. No niin, kyllä. Tehdään sitten vähän jakoa just tämän yritysosa-alueen suhteen, että jos jaetaan pienet, keskikokoiset, suuret yritykset, niin lähdetään liikkeelle, että mitä pienien yrityksien tulisi ottaa huomioon sinun mielestä kyberturvallisuuden, tietoturvien ja muiden osalta? Aluksi voisi sanoa pienille yrityksille hyviä uutisia. Moni miettii, että kyberturvallisuus on hankalaa ja kallistakin, niin ei sen ole pakko olla. Että ihan ilman erillistä budjettiakin voi tehdä itse toimenpiteitä, jotka vie asioita jo paljon eteenpäin. Ja sitten toinen hyvä uutinen on, että niin kuin nämä tietomurrot ja muut, niin ne harvemmin on semmoisia niin kuin Hollywood-elokuvista tuttuja, todella siistejä ja hienoja. Että siellä on niin kuin rikollisia, jotka on suhteellisen laiskoja ja ne niin kuin automaatiolla jauhaa vaan semmoisia helppoja kohteita niin kuin pääasiassa. Että se on ehkä mihin pitäisi eniten keskittyä meillä. Sitten jos teet joitakin yksinkertaisia juttuja kuntoon, niin sä oot jo todella paljon paremmassa jamassa kuin moni verrokki, joka ei tee mitään. Eli se hyvä uutinen on se, että tämä ei ole toivotonta tämä peli. Siinä mielessä se on hankalaa, että semmoista täydellistä tietoturvaa on todella hankala saavuttaa, mutta se taas on helppoa, että sä nostat sitä omaa tasoa sen verran ylöspäin, että sä oot verrokkeihin ja sä et niihin laiskojen rikollisten helppoihin hyökkäyksiin sitten, että päädyt semmoisten uhriksi. Kyllä, kyllä. Sitten siihen itse kysymykseen, että mitä kannattaisi tehdä, niin jos katsotaan, että miten rikolliset nykyään menee yrityksen sydämeen, niin siihen on muutama eri reitti.
Ensimmäinen on se, että mikä on aivan ylivoimaisesti se suosituin, eli ihmisten kautta. Eli pyritään ihmiset saamaan tekemään jotakin, mitä ne normaalisti tekisi. Eli erilaiset kalastelut koitetaan pölliä se ihmisen salasana vaikka ja sitten käyttää sitä hyväksi tai huijata se tekemään jotakin, lähettämään rahaa väärään paikkaan tai muuta tämmöistä. Tämä on aivan ylivoimaisesti niin kuin suurin osuus, miten tietomurtoja tapahtuu. Sitten se toinen osa-alue on, niin kuin murretaan yrityksen palveluita. Sulla on internetissä joku palvelu, niin murtaudutaan siihen. Siinäkin suuri osa ajasta, niin sulla on jo vanhoja tiedossa olevia haavoja, mitä ne rikolliset on käyttänyt. Sitten kolmas, mikä on tämmöinen uusi, tai no ei se enää kovin uusi, mutta tämmöinen nouseva trendi omien toimittajien kautta. Eli murretaan ensin toimittaja. Jos on joku vaikka IT-alan toimittaja, niin silloin on ehkä niin kuin hyviä pääsyjä niin kuin monen eri asiakkaan järjestelmiin ja muuta. Että jos sä saat sen toimittajan haltuun, niin se on makia astinlauta sitten niin kuin murtaa niitä muita toimijoita, ketkä on tämän toimittajan asiakkaita. Mutta se ei tarvitse olla IT-toimittaja välttämättä, että jos sulla on jonkinnäköinen luottamussuhde niin toimittajan kanssa, niin tämmöisiä tapahtuu myös ihan kohtuudella, että hei, meidän laskutusosoite on muuttunut. Eli se lähetetään sieltä yrityksen osoitteesta ja aidon näköisillä papereilla ja muuta, että laskutusosoite on muuttunut tai teemmepä tästä tilauksen ja tavarat toimitetaan, mutta niin se ei ollutkaan se, niin kuka näyttää se, joka tilasi, vaan se menikin varkaille se toimitus ja kaikkea tämmöistä. Eli toimitusketjut on kolmas. Eli meillä on nyt henkilöstö, meillä on ne palvelut, jossa usein käytetään tämmöisiä jo tiedossa olevia haavoja, mistä pääsisi eroon päivittämällä järjestelmiä tai korjaamalla vähän niiden asetuksia. Ja kolmas on nämä toimitusketjut. Pienenä yrityksenä mä aloittaisin kouluttamisesta. Eli kun ne ihmiset on nyt se, niin mihin ne rikolliset keskittyy, niin tehdään ihmisistä se vahvin lenkki. Mikään tekninen toimenpide ei tule estämään sitä, että se tieto kulkee paikasta A paikkaan B. Niin pitkään kun tieto kulkee tällä tavalla, niin sitten siinä voi jotakin haitallista tapahtua siinä matkalla kanssa. Eli meillä pitäisi kouluttaa niitä ihmisiä, että ne ei niin kuin haksahtaisi näihin huijauksiin ja ei antelisi salasanoja ja näin päin pois. Ja se on minusta kaikista tärkein toimenpide. Kyllä, eli tieto on valttia. Että siitä lähteä liikkeelle pienyrittäjänä, jos ei vaikka ole paljon pääomaa sijoittaa. Jep. Entä sitten, jos aletaan puhumaan keskikokoista yrityksistä, puhutaan yleisellä tasolla, ei mennä vielä M-teknologiin, vaikka olemmekin keskikokoinen, mutta ylipäätänsä toimialasta riippumatta. Keskikokoisella yrityksellä alkaa olla jo tämmöisiä erikoistuneita toiminteita. Keskikokoinen yritys saattaa olla jopa vaikka sähkö- tai vesiyhtiö tai sitten joku business, vaikka verkkokauppa tai näin päin pois. Sitten sen bisneksen suojaamista ja niiden toimintojen suojaamista, niin mitä se sitten tarkoittaa? Että jos olet verkkokauppa, niin sulla pitää katsoa sitä, että se verkkokauppa pysyy turvallisena ja se myös näyttäytyy luotettavana, niin kun, jotta sulla ei business pysähy siihen, että ihmiset ei uskalla sulta ostaa enää mitään. Ja jos sulla on jotakin tämmöisiä fyysisiä operaatioita, niin kuin sanotaan, että se olisi vaikka sähköyhtiö tai vedenpuhdistamo tai muuta tämmöistä, niin sitten koitetaan varmistaa se, että ne toiminnot jatkuu aina. Ja siinä sitten tulee jo teknisiä toimenpiteitä, aletaan vaikka eristämään sitä tuotannollista niin kuin verkkoympäristöä siitä muusta, niin kuin semmoista perustoimistoinfrasta esimerkiksi. Se olisi yksi tosi hyvä toimenpide. Siinä on nimittäin se käytännöllisesti hyvä puoli, että jos sulla on kunnolla eristetty verkko, niin jos sinne jotenkin vaikka pääseekin haittaohjelma, niin se on ihan sama, minkälainen se haittaohjelma on se hieno tai monimutkainen tai tekeekö se asiaa A vai B vai C, niin se, jos sulla on hyvin eristetty verkko, niin se ei saa yhteyksiä ulkomaailmaan, jolloin se ei saa esimerkiksi ohjeita sitten sieltä rikollisilta tai se ei saa siirrettyä tietoa pois sieltä, niin sieltä sun operatiivisesta verkosta. Niin verkkojärjestys on yksi semmoinen kätevä, että sä hoidat sillä monta erilaista uhkaa, kun sulla on vaan se yksi perusasia kunnossa. Nykyisin on todella ilkeä ilmiö, semmoinen kiristyshaittaohjelmat. Ne sotkee, tai se niiden business on, se lähti siitä, että
Kiristyshaittaohjelma tarttuu yrityksen verkkoon, se salaa kaikki tiedostot, sitten kiristetään sillä, että et saa näitä auki, ellei te maksa rahaa. Mutta siinä on semmoinen ikävä sivuvaikutus, että monella se business loppuu siihen. Kun sulla on kaikki tiedot salattuna, niin sulla menee järjestelmiä rikki tai sä et saa niitä tarvittavia tietoja tai näin päin pois. Ja siinä kohtaa yleensä, paitsi jos sulla on todella hyvä mäihä, että siellä on käytetty jotakin todella surkea salausta ja se saadaan auki, mikä on nykyään aika harvinaista, niin sulla ei auta mikään muu siinä, kun sulla täytyy olla ne varmuuskopiot, jotka sitten, jolla palautetaan, niin tilanne, milloin kaikkea ei ollut vielä salattu. Mutta nyt ne ei enää pelkästään salaa, vaan ne myös varastaa ne tiedot. Jolloin ne kiristää myös sillä, että he laittaa nämä julkiseksi, jos että maksa lunnaita. Sitten myös semmoinen aika uusi juttu, että liikatietojen hilloaminenkin on ehkä pahasta. Koska kun sä hilloat ihan kaiken, mitä sä oot ikinä, kaikki mahdolliset viestinnät, mitä oot käynyt, ja sulla on kaikki tallessa. Sitten kun se kiristyshaittaohjelma tulee pölliin, niin se on paljon pahempi juttu kuin se, että sulla olisi vain joku mahdollisimman pieni setti tietoa tallessa, mitä voisi varastaa. Ylipäätänsä tämä yrityksien oma vastuu tavallaan. Se, että kouluttaudutaan, otetaan varmuuskopiot, ihan perusasioista Kyllä. puhutaan kuitenkin aika pitkälle. Ja sitten se, että onko tarpeellista laittaa vaikka asiakastietoja järjestelmään X. Jep. Et se ei välttämättä ole. Tai riittää joku pienempi tieto, mikä viittaa siihen asiakkaaseen. Onko pakko kysyä asiakkaasta kaikki mahdollinen tieto vai riittäisikö pienempi määrä asiaa ja näin päin pois? Tosi hyviä vastauksia. Kiva kuunnella ja varmasti meidän asiakkaillekin tärkeää kuultavaa. Mutta mennään sitten sinne suuryrityksien pariin, että mitä lisää sieltä tulee vielä sitten näihin edellä mainittuihin. Suurella alkaa olla todella paljon erilaisia operaatioita ja suuret tietää tosi hyvin jo niin kuin, että mitä kaikkea niiden kuuluu tehdä. Mutta sitten kun me on tehty meidän asiakkaille esimerkiksi tuommoisia toimitusketjujen tarkastuksia, niin yksi iso puute, mikä näkyy monesti isoissa yrityksillä, tai oikeastaan kaksi. Yksi on se, että jos me raportoidaan sinne toimittajalle, että hei, teiltä löytyy tämmöinen järjestelmä ja siinä on tämmöinen haava, niin sitten kestääkin tosi pitkään löytää, että kenen järjestelmä tämä oikeastaan on, kuka tästä vastaa ja näin päin pois. Eli kun yritys alkaa olla tarpeeksi iso, niin sillä on niin paljon niitä erilaisia toiminteita ja lonkeroita ja muuta, että sitten siellä niin kuin infrasta löytyy niitä juttuja, mistä ei enää kukaan välttämättä tiedä, että kenen tämä oli. Ja sidosryhmiä ja järjestelmiä ja kaikkea, että siellä on tavallaan niitä riskin paikkoja enemmän. Just näin. Ja oikeastaan se kakkosongelma sitoutuu tähän, eli sitten kun yritys lähtee siellä yrityksen sisällä viestimään ja etsimään, että kelle tämä kuuluu ja näin päin pois, niin hyvin monella isollakaan yrityksellä niin ei ole nämä prosessit kunnossa. Että niin kuin ideaalisti isolla yrityksellä niin sulla olisi selkeä, ilmoittaisit verkossa selkeästi, että jos löydät meidän tuotteista tai palveluista tietoturvaongelmia, niin raportoi tänne. Ja sitten se tieto menisi semmoiselle tiimille, joka heti tietää, mitä tehdään, että jos tämmöistä löytyy. Et jos on vähän pienempi yritys, niin se menisi vaikka sinne IT-tiimille ja niitä olisi vähän koulutettu etukäteen tai IT-tiimi olisi miettinyt, että mitä me tehdään, jos tämmöinen tilanne tulee. Suuremmassa yrityksessä on sitten tietoturvatiimi ja ideaalisesti se tietoturvatiimi sitten tuntee tosi laajasti sitä organisaatiota, että ne osaa sen tiedon kanssa mennä sitten oikeaan paikkaan. Et nämä on semmoisia, että vaikka yritykset on tehnyt jo pitkään juttuja ja on monet prosessit tosi hyvässä kunnossa, niin tämä on mikä näyttäytyy ulospäin vielä semmoiselta, missä olisi kehitettävää. Miten sitten mennään tämmöiseen, kun se kyberhyökkäys nyt sitten tulee? Niitäkin toki on monenlaisia, mutta siis se reagointi. Mitä ne toimenpiteet pitää sitten olla? Ensimmäinen toimenpide on ennen kuin se on tullut. Eli mietitään läpi se asia. Eli nyt meille sattui tämmöistä, tästä joudutaan todennäköisesti viestimään, kuka viestii, tässä joudutaan todennäköisesti selvittelemään, kuka meiltä olisi mukana silloin selvittämisessä, tarvitaanko ulkopuolista apua, ehkä pitää katsella että etukäteen, että kuka se ulkopuolinen apu voisi olla. Tosi monesti käy sillä lailla, että vakava onnettomuus on tapahtunut ja
sitten siinä lähdetään, toimittaja haetaan 24 tunnin sisällä siitä, kun ongelma on tapahtunut, niin sulla on jo toimittaja. Ja arvaisin, että ei sulla ainakaan kovin hyvä neuvotteluasema siinä tilanteessa ole, että niin kuin sä tarvit huomenna aamulla täytyy niin kuin selvitystoimenpiteet toimittajalla aloittaa ja tässä yötä vasten vielä tätä sopparia niin kuin hiotaan pikkusen ja laitetaan nimet papereihin. Niin kaikki tämmöiset niin kuin etukäteen. Ja sitten aika moni, jos tulee tuommoinen kiristyshaittaohjelma, niin aika monella näyttää, että se on niin kuin 2 viikkoa siitä niin kriisiaikaa, jolloin sitten pitää miettiä myös se, että miten niin kuin, me ei voida nojautua koko ajan samoihin ihmisiin. Ei ne jaksa sitä 2 viikkoa ympärivuorokautisesti revittää sitä keissiä. Jotenka pitäisi myös miettiä sitten sitä, että jos meillä tulee joku tämmöinen, missä me eletään 2 viikkoa kriisitilanteessa, niin miten ihmiset jaksaa sitten. Esimerkiksi tiedottamisesta vastaavat ihmiset kannattaa pitää erillään siitä, ketkä tekee sitä tutkintaa, että mitä on sattunut, koska niin kuin, on tosi hankala tehdä näitä 2 asiaa yhtä aikaa. Eli siihen pitää olla joku malli, että jos on joku semmoinen, mitä ihmiset seuraa ulkopuolelta, niin siinä on aika kova tiedottamisvastuu ja aika tasaiseen tahtiin ehkä olisi niin kuin hyvää jotakin tietoa antaa. Niin sitten pitää miettiä se, että mitä uutta tietoa meillä tulee ja näin päin pois. Ja sitten asia, jota kannattaisi myös miettiä etukäteen, niin sitten kun niitä faktoja alkaa selviämään, niin niitä faktoja kannattaisi sitten kertoa sille intressiryhmälle, onko se asiakas vai niin kuin suurempi yleisö vai mikä se on. Ja siihen faktojen kertomiseen niin antaisin semmoisen vinkin, että sama mikä on kriisiviestinnässä yleensäkin, eli että kerro mieluummin kaikki heti, että se kriisi kestää paljon pitempään, jos niin kuin tipoittain koko ajan tulee lisää. Tämä asia oli pielessä ja seuraavana päivänä selviää, että toinen asia oli pielessä ja 3. päivänä selviää, että kun nämä oli pielessä, niin näitä ei nyt sitten onnistuttukaan täysin heti korjaamaan ja kaikkea muuta. Että siitä tulee todella pitkä ja kivulias prosessi, jossa yrität piilotella niitä juttuja. Niin suosittelisin avoimuuteen. Toki ymmärrän, että jokaisella yrityksellä on monia eri asioita, mitä pitää miettiä siinä tiedottamisessa, mutta niin kuin lähtisin siitä, että tai käännetään näin päin. Elää oletuksena, yritä piilotella juttuja, koska ne tulee kohtalaisella todennäköisyydellä julki joskus. Sitten sanotaan, että se 2 viikon kriisijakso on mennyt ohitten, niin sitten tänä aikanahan sulla pitää varautua. Esimerkiksi jos henkilötietoja on mennyt, niin sitten sulla täytyy ilmoitella niistä. Eli tietosuojavaltuutettu löytyy Suomesta. Jos on henkilötietoja mennyt, niin sinne pitää ilmoittaa lyhyen ajan sisään. Esimerkiksi sulla voi olla sopimuksissa jotakin ilmoitusvelvollisuuksia. Asiakkaat vaatii, että jos jotakin. Siellä aika monesti on semmoinen yleinen pykälä, että jos mitä tahansa sattuu, niin kerro meille. Yrityksen kannattaa neuvotella sitä pykälää sillä lailla, että jos jotakin siihen asiakkaaseen liittyvää juttua tapahtuu, niin sitten kerrotaan sille, kun ei asiakkaan B-ongelmasta kannata asiakkaalle A kertoa ja näin päin pois. Pysytäänkö me tavallaan sitten näiden rikollisten hakkereiden perässä mitenkään vai meneekö se aina niin päin, että ensin on niin sanotusti kakkahousussa ja sitten opitaan ratkaisemaan asia niin, että se ei enää tule sinne uudestaan? Jos miettisi jotakin niin kuin tosi niin kuin rikollista ympäristöä, niin onhan meillä huomattavasti parempi tilanne. Että se rikollisuus ei kuitenkaan ole tässä se, niin kuin se määrittävä tekijä. Että esimerkiksi meillä täällä, eihän se tietenkään joka paikassa samalla lailla, mutta meillä täällä yhteiskunta pyörii, me pystytään luottamaan tietotekniikkaan ihan kohtalaisesti. Me hoidetaan meidän pankkiasioita ja käydään verottajalle selvittämässä asioita ja me niin kuin voidaan kohtalaisesti luottaa tietotekniikkaan. Eli siinä mielessä on pysytty rikollisten kärryillä. Mutta sitten jos mennään yksittäisiin ihmisiin, jotka tekee päätöksiä siitä, että mitä mun pitäisi tehdä, tai teenkö mä tänään jotakin mun kyberturvallisuuden eteen, tai teenkö mä tänään jotakin mun yrityksen kyberturvallisuuden eteen. Sitten siellä toisaalta näkyy semmoinen ihmisaivojen vanha taipumus, eli niin kuin meitä kiinnostaa paljon enemmän se tässä ja nyt oleva asia. Sammutetaan tämä tulipalo tässä ja nyt. Meidän aivot ei niin paljon arvosta, että tuolla tulevaisuudessa on joku juttu, joka pitäisi laittaa kuntoon. Niin tämä on sitten vähän tiellä tämä, miten meidän aivot toimii, koska
koska niin kuin meidän pitäisi varautua sinne tulevaisuuteen. Ja jos meidän aivot osaisi tasapainoisesti katsoa sitä, meillä on tässä nyt tämän päivän asia ja tuolla on tuo tulevaisuuden asia, niin me ehkä osattaisiin painottaa vähän enemmän sitä varautumista. Sitä näkyy, että on niin kuin, Suomessakin on esimerkiksi tämmöisiä kuntiin tapahtuneita murtoja, just ne kiristyshaittaohjelmat on vaikka päässyt sisään ja sairaaloiden toimintat on hetkeksi niin hankaloitunut tai estynyt ja näin päin pois. Sitten kun on näitä päätöksentekijäihmisiä kuunnellut, niin siellä melkein aina tulee se, että jos olisin silloin tiennyt, mitä tiedän nyt, niin olisin ilman muuta varautunut näihin jo etukäteen ja laittanut näihin enempi aikaa. Et siinä sä oot kyllä jäljellä, kun sä kysyt, että pitääkö kantapään kautta oppia, niin kyllä se kantapää on joskus kova opettaja myöskin. Mutta tämän lausunnon päättäisin positiiviselle nuotille, eli muistetaan se, että meidän yhteiskunta pyörii aika hyvin ja asiat on aika lailla mallillaan kuitenkin. Mun mielestä hienoa, että sä tuot asioita esille ei tuommoisen pelottelun kautta ja mun mielestä se on myös teidän alalla semmoisen rehellisen palveluntarjoajan merkki ja herättää musta ainakin niin kuin kuluttajatasolla luottamusta, että se pelottelusysteemi, strategia ainakin niin kuin markkinoinnin ja myynnin suhteen niin tuntuu aika epämielekkäältä. Kyllä. Mennään vähän vielä perusasioiden pariin, eli avataan vähän kuulijoille ja muutenkin, että mikä on Suomessa kyberturvallisuuskeskus ja miten PadRap liittyy siihen ja toimii heidän kanssaan? Traficomin kyberturvallisuuskeskus, tai Liikenne- ja viestintävirasto Traficomin kyberturvallisuuskeskus. Se on semmoinen siisti organisaatio, joka auttaa suomalaisia niin kuin kriittistä infraa, auttaa pysymään turvallisena ja sitten sinne voi myös olla yhteyksissä, jos sulla on jotakin tietoturvaan liittyviä ongelmia. Ne julkaisee ohjeita, ne tekee erilaisia kampanjoita, missä turvallisuutta niin parannetaan ja tämä on se, miten PadRap sitten liittyy. Eli me on tehty Kyberturvallisuuskeskuksen kanssa tämmöisiä lempinimeltään tonttukampanjoita, joissa niin kuin tehdään semmoisia niin kuin järkevän skoopin täsmäiskuja, että nyt laitetaan tämä asia kuntoon yrityskentästä ja sitten niin kuin niihin hankitaan osallistujia, sitten tehdään ne toiminteet niiden yritysten kanssa, että saadaan niiden turvallisuutta parempaan kuntoon ja sitten katsotaan, että miten tämä meni. Ja se on niin kuin ehkä PadRapin liitos nykypäivänä Kyberturvallisuuskeskukseen. Hyvä tietää, että tuommoinen on olemassa ja sieltä löytyy tietoa. Joo. Ihan vapaasti. Nimenomaan. Ja se on just, mitä sanon, että ei vaadi paljon rahaa, niin esimerkiksi se pieni yritys, jolla ei ole erillistä tietoturvabudjettia, niin kannattaa mennä sinne googlettaa Traficomin kyberturvallisuuskeskus ja kaivella sieltä erilaisia ohjeita, että miten hoidan mitäkin asioita kuntoon, miten kouluttaisin ihmisiä tai siellä on jopa ohjeita, että niin kuin aiheita, että jos haluaisin pitää tämmöisen pienen harjoituksen, kyberturvallisuusharjoituksen tässä organisaation sisällä. Ei tarvitse olla mitään monimutkaista. Istutaan pöydän ääreen ja keksitään joku skenaario, että nyt meille tapahtui näin. Ja sinä, mitä sinä tekisit? Saataisiko me sulta lokeja, että päästäisiin tutkimaan? Ja sitten se henkilö sanoo, että no, saa, mutta ei niistä välttämättä tutkinnassa apua, niin aletaan oppimaan. Se täytyy ohjeita vaikka ja mihin. Suosittelen vierailemaan siellä sivustolla. Sä vähän mainitsit jo tuossa tonttujutuista, niin ei nyt mennä jouluun, mutta 2020 teillä oli tonttu ja 2023 ketjutonttu. Ja sitten on nämä ketjutontun tai tonttujen pelikirjat ja niiden vaiheet, niin avaa tätä. Kyberturvallisuuskeskus näillä tonttukampanjoilla pyrkii löytämään niitä keveitä keinoja auttaa suomalaista yrityskenttää kyberturvallisuudessa. Niin näissä on sitten ollut erilaisia teemoja, että ensimmäisessä tontussa oli esimerkiksi verkkojen eristysteemana, että laitetaan verkkojen eristystä kuntoon yrityksistä. Testataan tämä, otetaan 11 osallistujaa, tsekataan heidän verkkojen eristys ja jos sieltä löytyy puutteita, niin laitetaan sitä sitten kuntoon. Ja sitten lopuksi katsotaan, että no oliko tämä helppoa. Ja se oli ensimmäinen tonttu ja lopputulokset oli aivan mahtavia, että siellä, jos nyt muistan prosentit oikein, niin melkein puolet
niin teki sen lyhyen kampanjan aikana jo välittömästi korjauksia. Ja kun siinä oli 11 yritystä, 9 huomasi, että heidän eristetyt verkot ei ollutkaan niin eristettyjä kuin he kuvitteli ja sitten pääsivät korjailemaan niitä. Ja kaikki sanoivat, että tämä ei ollut mitenkään työlästä. Niin siinä oli jo ensimmäiset hyvät tulokset. Nyt jos hypätään tähän ihan tuoreimpaan, eli ketjutonttuun, niin siinä katsottiin sitten sitä toimittajien kyberturvallisuutta. Tai oikeastaan sanotaan kyberturvallisuuden kypsyyttä. Siinä askeleet oli tämmöiset, että ensin taas tietysti tämä osallistujahankinta, mutta sitten kun osallistuja lähtee sitä tekemään, niin ensiksi katsotaan, että ketäs meillä on toimittajia. Ja katsotaan aika laajalla, että se meidän suositeltiin sitä, että kuka tahansa, joka jollain tavalla pääsee johonkin yrityksen tietoon, että ei ihan pelkästään niitä tuttuja IT-toimittajia mietitä yksistään, vaan mietitään vähän laajemmalla skaalalla. Pienyrityksessä saattaa olla vaikka työterveyspalvelu tai vakuutusyhtiö tai pankki, ja vähän kun mennään suurempaan, niin sitä löytyy vaikka ja mitä. Se oli askel 1. Sitten askel 2, me katsotaan, että mitähän helposti löytyviä haavoja tällä organisaatiolla voisi olla. Siellä oli muutamia menetelmiä, että katsottiin vähän niitä, että onko avoimia palveluita tai katsottiin, että onko joku nimipalvelun turvallisuus kunnossa tai katsottiin, että onko semmoisia ihan niin vanhentuneita palvelimia, että niihin saa edes tietoturvapäivityksiä ennen. Tosi tämmöisiä perusjuttuja. Ja silläkin niin noin 1/7 löytyi korjattavaa. No se oli askel 2. Katsotaan, että onko jotakin korjattavaa. Ja nyt päästään siihen mielenkiintoiseen osuuteen. Eli askel 3 on sitten se, että raportoidaan ne havainnot sinne yritykselle. Ja se mielenkiintoinen osuus tulee siitä, että haavoja sinällään tulla ja menee. Eli mä itse mielellään lähtisi arvostelemaan sillä perusteella, että jos joku haava löytyy tai ei, niin sitä voi sattua kelle tahansa. Niin se on oikein hyvä, että jos lähdetään sitten arvioimaan sitä kyberturvallisuuden kypsyyden tasoa niin jollakin menetelmällä, niin en ehkä suoraan käyttäisi tätä, että onko haava vai ei. Mutta nyt kun sä ilmoitat sinne yritykselle siitä haavasta, niin mitä sitten tapahtuu? Korjataanko se nopeasti? Viestitäänkö sen raportoijan kanssa? Se viestiminen kannattaa, koska tässäkin ketjutontussa kävi sillä lailla, että joskus toimittaja oli sitä mieltä, että me katsottiin ja ei tässä ole mitään ongelmaa. Mutta onneksi ne viesti, koska sitten kun vaihdettiin viestejä, niin pystyttiin osoittamaan, että no katsotko tuota juttua ja sitten tulee, että ahaa, totta, kyllä tässä onkin ongelma. Parhaat A-luokan toimijat, niin ne 2-4 viikossa on korjannut ongelmat ja viestii hyvin ja näin päin pois. Sitten jos kategorisoja näitä 3 koriin, niin korissa B on sitten semmoiset, jotka ottaa vakavasti asiat, mutta ne korjaukset ei oikein onnistua syystä tai toisesta. On rakennettu palveluita niin vanhalle alustalle, ja se vanha alusta on vaarallinen. Ja siitä sitten, kun lähdetään siirtämään uudelle alustalle, niin ei se nyt sormia napsauttamalla tapahdukaan. Onko se alidomainin haltuunotto sitten siinä? Alidomainin haltuunotto on semmoinen, että se on onneksi kiva, helppo korjata. Mutta näissä tapauksissa, niin esimerkiksi se vanhentunut alusta, että löytyy joku IIS-6, joka on niin vanha, että mennään sinne 2000-luvun alkupuolelle ja sen niin kuin elinkaari on jo päättynyt. Jotakin tosi vanhoja Windows-palveluja. Windows 2003 päälle on rakennettu joku palvelu ja se on siellä pyörinyt ja puksuttanut niin kuin tähän päivään asti. Ja nyt huomataan, että tässä on pieni riski meillä olemassa. Tämmöiset jutut, niin mitkä sitten kestää. Ja toinen juttu, mikä yrityksellä kestää, mitä sanoin jo aikaisemmin, on riittävän iso yritys, niin siinä menee kuukausi, että löytyy yleensä kuka tästä vastaa. Ja sitten ehkä toinen kuukausi, että mietitään, että onko tämä palvelu edes tarpeellinen enää, voitaisiko tämä ajaa alas tai jotakin muuta tämmöistä. Ja sitten löytyy myöskin C-porukka, eli eivät vastaa mitään, eivät korjaile mitään. Ja tai sitten vastaa, mutta se vastaus on jotenkin todella outo. Niin kuin tämmöisiä tulee vastaan, että ei se haittaa, että meillä on tuo tietokanta altistuneena tuonne internettiin, koska ei me enää sitä tietokantaa käytetä. Ja sitten joudutaan keskustelemaan siitä, että no mutta ehkä joskus käyttänyt sitä, siellä on ehkä se tieto edelleen olemassa siellä kannassa ja onkohan tämä nyt hyvä juttu, että se edelleen tuonne näkyy. Ja jos ette käytä sitä, niin kattako tämän perään nämä kukkaa ja näin päin pois. Se on se mielenkiintoisin askel, eli me autetaan, me raportoidaan toimittajille, autetaan niitä korjaamaan ja siinä samalla saadaan ymmärrys siitä, että
millä niin kuin tasolla heillä menee niin kuin, tai miten heillä onnistuu nämä korjaukset. Ja siitä päätellään vähän, että millä tasolla organisaatio on kyberturvallisuuden suhteen. On kyllä hämmentävää, että tämä C-porukka on kuitenkin niin kuin olemassa siellä. Joo. Että se on niin kuin aika moista välinpitämättömyyttä kuitenkin. Joo, ja se on vähän yli kolmasosa pikkusen päälle, mitä on tätä C-porukkaa. Ja osa on välinpitämätöntä, osalla ei ole työkaluja ehkä katsoa sitä, että kun sinne tulee se raportti, niin ne saattaa ajatella, että se on jotakin huijausta tai jotakin muuta. Ja ne raportit, mitä me lähetellään, niin kyllä niistä oikeasti, jos niin kuin osaat asian, niin pitäisi pystyä päättelemään, että ei tämä huijausta. Että siellä kerrotaan kaikki etukäteen ja näin päin pois. No, mutta jos sä et ole ikinä kiinnittänyt huomiota tämmöiseen haavojen korjaamishommaan, sulle pölähtää yhtäkkiä sähköpostiin joku raportti, jos sanotaan, että sulla on tietoturvaongelma ja näin päin pois, niin sä et ehkä pysty sitten arvioimaan. Ja se sitten taas osaltaan kertoo siitä yrityksen kypsyydestä. Ja tässä tullaan taas siihen tietoon valtti koulutusasia, että sieltä lähtee liikkeelle. Jep. Mennään sitten vähän meidänkin yritykseen, eli ovatko M-Technologin asiakkaat nyt sitten turvassa käyttäessään Visemaster-järjestelmää? Mitä mä oon nähnyt M-Technologista, niin teillä on ihmisiä, jotka välittää tosi paljon siitä turvallisuudesta ja te olette niin kuin nyt pitkäjänteisesti tehnyt niin kuin kyberturvallisuuden kehittämistä ja jopa ennen kuin teitte meidän kanssa yhteistyötä, niin teillä oli kuitenkin ihmiset niin kuin miettinyt monia juttuja ennen sitä, kun me aloitettiin yhteistyö. Et niin, mä oon kyllä tykännyt teidän kanssa tehdä töitä ja nyt jos mietitään, mitä siellä ketjutontussa on ABC-toimittajia niin kuin eri kategorioissa, niin mä uskoisin, että niin kun jos teille tulisi joku tietoturvarapsa, niin te menisitte siihen A-kategoriaan, koska teillä on ihmiset, jotka vastaa näistä. Teillä on, jos niin kun jotakin pitäisi korjata, niin löytyy nopeasti se, että kenen tämä pitäisi korjata ja näin päin pois. Tämä on mun veikkaus, että jos olisitte ketjutontun toimittajana ollut, niin olisitte mennyt A-kategoriaan. Ja tämän klipin mä lähetän seuraavalle asiakkaalle, joka kysyy tietoturvasta. Mutta haluatko sä nostaa itse vielä jotain esille? Ihan vapaa sana BadRapin toimista tai mitä tahansa tietoturvaan, kyberturvallisuuteen liittyy. Ei kannata elää pelossa. Jos et tiedä mitään, jos sulla ei mitään työkaluja niin kuin erottaa, että mikä on turvallista ja mikä ei, niin sittenhän sä varot kaikkea ja sä et uskalla tehdä mitään. Jolloinka sä et voi nauttia niistä teknologian edistysaskeleista, mitä me on saatu aikaiseksi, niin täysin rinnoin. Se on minusta tosi hyvä pointti, että autossa on jarrut sen takia, että sillä voi ajaa nopeampaa. No totta, joo. Jarrujen tehtävä ei ole estää sinua liikkumasta, niin kyberturvallisuuden tehtävä ei ole estää sinua tekemästä asioita, vaan se, että sä pystyt tekemään enempi, menemään lujempaa ja korkeammalle. Että se on kyberturvallisuuden tehtävä. Mahtava. Tämä oli hyvä loppukaneetti tähän. Kiitos Jani Kenttälä, kiitos BadRap. Toivottavasti yhteistyö meillä jatkuu pitkään ja molemmat yhtiöt pysyy menestyksekkäin. Eiköhän. Kiitokset.